Jyskylä saalis on uusi kotimainen Harri Nykäsen romaaniin perustuva kaksiosainen jännitysnäytelmä, jonka MTV esittää Ykkösverkossa. Se kertoo kolmesta ystävyksestä, jotka ovat päättäneet ratkaista kertaheitolla taloudelliset ongelmansa ja tehdä elämänsä keikan. Pääosissa ovat Satu Silvo, Pertti Sveholm, Tomi Salmela ja Markku Toikka. Ensimmäinen osa nähdään perjantaina 20. maaliskuuta kello 19.30 ja toinen osa lauantaina kello 22.15. Hyvää iltaa. MTV:n uusi keskiviikkoillan sarja Rahan ruhtinatar perustuu Barbara Taylor Bradfordin romaaniin. Sarja on kuusiosainen, englantilainen ja kertoo vallasta ja kaiken voittavasta rakkaudesta sekä kostosta. Sarjan päähenkilö on Emma Hart, jonka tarina kerrotaan nuoresta tytöstä hänen elämänsä loppupuolelle. Ensimmäinen jakso on nimeltään Kartanon rouva ja piikatyttö. Tarva toivottelee tervetulleeksi iltakahville huomenna Ykkösverkossa kello 18.45. Kakkosverkossa jatkuu kymppitonni kello 21.30. Kymmenen uutisten vuoro on kello 22. Kello 22.20 nähdään viimeinen jaksosarjasta Gangsterin viimeinen keikka. Koe nyt Anttilan uudet tuulet. Muodin merkit. Parasta vapaa-aikaasi. Parasta kotiisi. Anttila on uudistunut, mutta Anttilan hinnat ovat aina yhtä edulliset. Sen huomaat tästä Anttilan lehdestä, joka on jo tullut kotiisi. Tule tavarataloon tai tilaa postimyynnistä. Nauti puhtaasta keveydestä. Ilahdu ihanasta ilmavuodesta. Uusi shampoo ja hoitoaine. AgriLight. Tietysti voilla leivottu. Voilla leivottu on aina voilla leivottu. Voi tämän tekee. Voilla. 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 Voilla leivottu. Voilla leivottua ei voi vastustaa. Paisti, jonka kanssa et voi epäonnistua. Porsaanpaisti ala Atria. Se on valmiiksi maustettu. Ja siinä on mukana paistovahti. Kertakäyttöinen lihalämpömittari, joka kertoo, kun paisti on valmis. Tekeminen käy kuin tanssi. Maistuisi varmaan sullekin. No nyt se on kaupoissa tämä uusi varma keittiömallisto. Satoja erilaisia kaatteja ja mitoituskin on muuttunut edukseen. Yli 40 ovimallia. Ne on kaikki niin ihanan näköisiä ja näistä sitten vielä pitäisi äänestää kaunein. Käy sinäkin varmakaupassa valitsemassa suosikkisi. Voit voittaa unelmiesi varmakeittiön. Ba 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 ba
elämän tapa. Marimekko. Tällä viikolla terävät tulee. Jalostajan vihannessekoitus. Dronningholm hillot. Nokian luonnonystävän WC-paperi. On siellä reilu meininki. Soft Embo. Valkoisista valkoisin. Pehmeistä pehmein. Puhtaista puhtain. Soft Embossa on 3 pehmeää kerrosta valkoista puhtautta. Soft Embo. Leveä, pehmeä, valkoinen. Embo huolehtii hellästi puhtaudestasi. Embo on parasta toilettihygieniaa. Hyvä maku on pienestä kiinni. Ai joo, lapsille tuliaiset. S-Marketista. Runsaista tuoreista valikoimista hedelmät mehukkaimmillaan ja vihannekset virkeimmillään. Joka päivä. Parasta S-Market-laatua. Huolella valikoitua, hellyydellä vaalittua. Uunituoretta. Leipää. 2 kertaa päivässä leipomoista suoraan S-Markettiin. Omat, laadukkaat leipämerkit ja paikallisten leipomoiden herkut. S-Market huolehtii siitä, että saat parasta päivittäin. Niin, laatua sen olla pitää. S-Market. Sinulle enemmän. 6. Ei, 2. Nyt 2. Voi himskatti. Afrikan tähti. Aina sä voi. Mitäs täällä tapahtuu? Mulla on tässä ihan uudet tähdet. Tulkaa ottamaan. Uutta metsätähtijogurttia, jossa on hillosilmä heti kannen alla. Uusi metsätähti. Pehmeästi parempi jogurtti valiolta. Kuva kuvalta. Kerta kerralta. Vaste on nauhurisi parhaaksi. Ja laske, miten lasket. 4 tuntia on edullisin bas. Crème, bonjour. Uusi luksus, kultamokka. Kahvin tuntien kahvi. Tollanen pulla, poika. Näyttäisit joskus, että pystytkin johonkin. Vähän sunnuntaita. Sitten laitetaan hiivaa ja maitoa ja sitten sekoitellaan. Äiti laittaa hei myös kananmunia. Sunnuntailla onnistuu aina. Niin. Niillä on tämmöstä juoksevaa margariiniakin. Hei, nyt tää taikina nousee. Sä nyt hehkutat. Väität sä, et saat itse. No kun mä nyt oon tämmönen pullapoika. Osa sä se tehdä, kun mä kerroin, mitä äitikin se tekee. Oot sä sitten aikamoinen. Ja tässä mä olen kreikkalaisessa sairaalassa. Lasku teki 32 000 drakmaa. Mutta omaa rahaa ei mennyt yhtään. Tää läpyskä maksoi kaiken. Moniturvan matkakortti ne maksoi. Kyllä Pohjola korvaa. Ostajan onnenpäivät valintatalossa. Merkkitavaroita merkittävän edullisesti. Valintatalon kassissa on talous matupassissa. Nyt on Lotossa jättipotti. Voit yhdellä täysosumalla voittaa noin 9 miljoonaa markkaa. Puhtaana käteen. Tarjous.
tavalliset maalit, myös vesiohenteiset, sisältävät kemiallisia liuottimia. Niiden haihtumista huoneilmaan ihminen ei aina edes huomaa. Uusi biostaattinen Biora kotimaali ei sisällä haitallisia liuottimia. Biorasta haihtuu vain vettä. Ajattele terveesti, valitse Biora. Ja asumaan vaikka heti. Tästä alkaa kevyt linja. 50% vähemmän rasvaa, kuitenkin mukana kaikki maku. Kevyt linja, tehty parhaista kasviöljyistä ja voista. Jos olet päättänyt, niin kevyt linja. Viking Line i Nordendal hör dig snabbt i Sverige. Erbjudande för personbilen ända till den 14 juni. Utnyttja! Raikas kuin suihkun jälkeen, koko päivän. Uutuus Tampax pikkuhousun suoja on niin pehmeä ja niin miellyttävä. Kuin suihkun jälkeen olet raikas ja varma, koko päivän. Kokeile uutuus Tampax pikkuhousun suoja. Raikas kuin suihkun jälkeen. Kätevät, pätevät, puolikkaat. Instrum Slim Boldit, vain Instrusta. Instrussa nähdään. Koostumukseltaan paksumpi Sunnylove jää vaikuttamaan pitempään ja puhdistaa tehokkaasti. Sunnylove, WC:n tehopuhdistaja. Näin mutkattomasti otat Tapiolan uuden Domina-kotivakuutuksen. Kokoat sen sellaiseksi kuin haluat. Selkeistä ja kattavista osista. Saat kotivakuutuksen, joka vastaa kotisi todellista vakuutustarvetta. Ei, mutta eihän me venevakuutusta vielä tarvita. No. Ei, kerro jo. Tapiolassa? Näin mutkatonta se on. Parhaat rukiinjyvät jauhetaan oululaisen omassa myllyssä. Näin syntyy maku aitoon suomalaiseen ruisleipään. Oululainen leipoo myllytuoreista jauhoista. On se outoa, kun margariinit mukaan maistuvat voilta. Väittävät, että voisi luulla voiksi. Tai pehmeä voinen maku. Sehän osoittaa, että voin maku on parempi. Tästäkin ruoasta tulee voilla herkku. Siinä on luonnon aito maku, jota ei kukaan pysty jäljittelemään. Johan se nyt suukin sanoo, että voi on aina voi.